Joo, se on torstai. Uomu. Uomu ja onpa nätti ilma tuossa. Nätti kesäinen ilma. Nautitaan ihmiset tästä kesästä nytte. Ah, se kuule olisi hyvä jotta tehdä kuule. Nyt kun ne aatat pysähtyy tähän, niin tuohon mennä Batman puhuu vielä heidun muuta muu. Vaan nähdä. Joo, tämmönen Subaru. Subaru olisi myynnissä. Tuossahan tuo näkyy tuo nettiaton. Nettiaton tunnus sit tuolta se löytyy ja siinä on ratti. Ratti toisella puolella, missä se pitäisi olla. 250 hevosvoimaa, kun siinä nyt oli. Käykkihän kahtomassa, jos tuommoinen Subaru kiinnostaa. Joo, siinä tuo just nuo Subaru-miehet, niin Subaru-miehet tuo kivennäsvettä ja siinä on nikotiininestettä. Mentolin makuusta kuuluma ja Ruunolle on kato tuommoisia ruita. Emänelle on sitten sukulakua. Minähän näitä namia syön, mutta ne on emänäni ottanut huomioon, niin siinä on emänälle sukulakuja. Multahan se saa sukulakua sitten tuota haaraan välistä. Sieltä tullut on semmoista sukulakua, että kuule sitä kun ei joka mökissä suakka. Oi kun pieru tuli, no oi. Käy vähän Bruunon kanssa pikku iltakävelti. No eläpäivä jää tuas. Joo, eilen saan tosiaan se saa sen puhelusta sen iäden muokattu ja saan linjalle sitten se aika äkkiä ja tuota, no siinäpä ihmiset näki minkälainen kaveri siellä on kyssessä. Ei kun vain julkisessa kai, ne on kaikki laitettava. Minä laitan tästä lähtien kaikki julkisessa. Jos se tullaan lässyttämään, niin se on semmonen juttu noihin kunnianloukkaussyytteihin takia, että suophan niitä nosto niitä syytteitä, mutta ei ne läpi mene. Suurinkaan osa. Siellä saas tulla käräjäsalissa muuten istua tuota töikseen, jos ne jokkanen sanominen käräjille menisi. Minusta on jännä homma, että se kuitenkin se taloyhtiön puheenjohtaja, kun minä kävin sen juttu sillä, niin se oli kyllä ihan täysin eri mieltä tämän ukon kanssa. Ja tämä ukko väitti nyt puhelusta, että ei oo, että minä olen puhunut. Niin tuota, se näköjään on semmonen se systeemi tuossa, että se on semmonen se systeemi näköjään tuossa talo siinä hallitushommassa, että se on vain tämä ukko, joka vetelee sillä naruja. Ne muut myöntäällä ja nuolloo tämä yhden persettä, niin se männö. Ne nuolloo tämä sihteerin persettä. Tämä on sihteeri ja ne muut myöntäällä. Ja niin se vaan monesti tahtoo tämmössä olla, että tuota siellä on vain yksi. Sitähän voisi verrata vaikka eduskuntaa. Tietty ryhmä kokkontuu ja tekee paskoja päätöksiä. Ja niin se on näissäkin talonhallintoon yhteisössä, että tuota, sinne kokkoonnuttaa. Tietty ryhmä tekee päätöksiä ja se on sillä selvä. Ja tässä tapauksessa niin tämä runkkari tekee ne päätökset siellä ja muut myöntäälle ja nuolloo sen persettä. Mitä helvettiä minun silmäni näkevät? Onko tuo pillu vai? On. Et mä sinne Bruun. Et mene sinne. Kahtokkee perkele. Pillu vai? Joku saatana on heittänyt tänne persistä pillu vai? Voi helvetti. Nyt lähdetään Bruno helvettiin täältä. Persen vaippa on. Oho. Niin minä tuossa mietin eilen, että nyt jos se ukko ei lopeta tuota touhua, niin jääkö mulle loppupelissä sitten mitään muuta mahdollisuutta kuin vetten nyrkillä siihen nuomataallu. Antaako se mitään, jättäkö se niinku mitään, kun minusta se on niinku tuommoiset ihmiset, niin ne niinku kerjee sitä verta sieltä nokaasta. Kyllä tuo minusta mennä jo, että sitä kerjättää sitä verta sieltä nenästä. Minähän en väkivaltoa kannata, enkä tuota Vältän kaikenlaista tappelua ja just tämmöstä vältän. Mutta joskus vaan tuntuu siltä, että on semmosia ihmisiä, että tuntuu, että kun ei, se ei mikään muu sitten aata, että se on nyrkillä veettävä nuomma. Siinä vartiopiku, pottu tässä istuu. Pottu istuu, niin Bruno vartiopi siinä, ettei tule rosmoja. Runkkari isännyt sieltä tuli, niin pipi purra pää irti. Kyllä minä tuossa varmaan sen mersun sitten ostan, että
Mersu osta, että se on, eli se on silloin se 124 Mersu 3 litran diiseli. Ja tuota farmari ja paketti auton rekisteröity, että se ei ole kuin 50 se dieselvero siinä ja näin poispäin. Lappo ajua semmosella Mersulla. 6 litra. Se taisi olla, että se sanoi, että se taisi olla, että se sanoi se myyjä, että se on tuota 6 litra pintaan syöpi sataselle. Sataselle se Mersu ja onhan sinne, jos ajatellaan vakkuutukset siihen on päälle 600. Sattuu vuodessa ja tuota, jos ajatellaan nyt, niin Pemarihan oli vakuutukset, niin se oli tonni. Tonnin vuodessa. Penso sen ryysti sen 89 litroa. Sataselle riippuen kaasujalasta. Mutta minähän on raahallinen kuski. Kuski kyllä, mutta sitten sekaajussa sitten niin vielä enemmän. Että kyllä se tuo, kyllä se Mersu on paljon halvempi vaihtoehto. Tuota, potusta tulloo Mersumies. Ei sitä piese yli eikä ympäri ennen. En minä kyllä tiedä sen parempaa tunnetta kuin upottoon mulukku litimärkkään pillu. Tiukkaan pillu. On se kyllä niin ihana tunne, että oikein kun se lätisee sitten. Vittu persepaakka kun persen naputta kun Singerin ompelukone ja pillulätinä kuuluu alta ja sillä on paras sitten niin ensin niin ennen kuin mennä työntää varren sissä niin ensin vähän mulukon kereellä niin häpyhulten väliä niin ees taas hierro. Tullaan semmonen mukava tunne. Nainen sanoo siinä vaiheessa, että Työnnä sisään, puttu. Okei, okay, girl, I'm coming. I am coming now. Voi vittu. Okei, okay, girl, it's your wish. Okei. <Okay. laughs> Näin se Bruno homma etenee, perkele. Nyt lähdetään kotiin, saatana.